No niin. Mikäs tässä jutussa jurppii kaikkein eniten? No mua ainakin kyllä jurppii se tosiasia, että mä oon omien tutkimusten perusteella päätynyt siihen tulokseen jo aikaa sitten, että Anneli Auer tätä tekoa ei ole voinut tehdä. Eikä ensinnäkään se ei ollut mahdollista ja siihen ei ole niin minkäänlaisia todisteita olemassa. Ja nyt tämä prosessi mun mielestä on jatkunut niin hirveän monta vuotta. Niin tässä on Anneli Aueriltakin riistetty monta vuotta hänen omien lastensa elämästä ja lapset on vieraannutettu äidistä. Tuhottu heidän elämänsä oikein. No kyllä se on melko perusteellisesti on tuhottu, että jos ihminen on vähän yli 5 vuotta vankilassa käytännössä katsottuna, niin kuin sanotaan vielä sopivasti 2 pytyllä, eli 2 asiasta tuomittuna ja molempin on käytännössä katsottuna vieton, syytön, niin kyllä siinä mun mielestä aikamoinen juttu on silloin tapahtunut. Ja mun mielestä tätä olisi vaan pitänyt yksinkertaisesti tutkia enemmän. Et esimerkiksi oikeudessakin niin nämä tuomarit, niitä olisi pitänyt oikeasti ryhtyä tutkimaan, että pitääkö tämä asia paikkansa vai ei. Ja mulla on sellainen tunne, että he ovat vain uskoneet ihan kaiken. Mitä syyttäjä on kulloinkin kertonut, mitä missäkin lukee, niin se on sitten se on faktaa, se on totta. Ja tässä on estetty se kuitenkin, että Anneli Auer ei ole voinut tulla julkisuuteen puolustautumaan, että hän on ollut ilmaisukiellossa. Ja syyttäjä ja poliisi on nämä, jotka on antaneet medialle sen aineiston, että se on yksipuolinen se aineisto. Missä vaiheessa se epäilys teillä alkoi herätä? Minkälainen uutinen sai teidät epäilemään? No mulla oli sellainen tilanne, että mun kohdalla tämä oli ihan puhdas sattuma. Eli mä en ollut koko jutusta lukenut mistään muuta kuin Iltalehti, Ilta-Sanoma, jotakin tämän kaltaista. Ja mulla olisi mennyt kuvitelmaa, että siellä oli ollut joku tämmöinen puukkotappelu, niin kuin mies ja nainen on nyt keskenään jotenkin alkanut kahinoida ja ehkä vähän juonut tai jotain muuta. Ja sitten mä yksi sitten ilta, niin mä olin sattumalta olinkin ihan yksin kotona. Ja sitten mä selasin internettiä ja mä törmäsin yhteen näistä tuomioista. Ja tämä oli tämä hovioikeuden vapauttava tuomio vuodelta 2011. Ja sitten mä vaan ajatuksessa painoin nappia ja aloin printata sitä. Ja mä en tajunnut ollenkaan, että siis niitä oli niin hirveän monta sivua. Mä en muista, onko joku 100 sivua, mutta 10 joka tapauksessa. Ja yhtäkkiä mulla oli tämmöinen paperipumaska kädessäni. Sitten oli semmoinen hirveän semmoinen ihana kaunis semmoinen kevätilta. Se oli varmaan jotain, olisiko se ollut toukokuuta. Ja niin sitten mä vaan aloin lukemaan sitä läpi. Ja sitten mä luin sitä aika monta tuntia. Ja tämä lukeminen tapahtui siis silloin, kun Anneli Auer oli sitten jo periaatteessa uudelleen tuomittu käräjäoikeudessa vuonna 2013 uudelleen tästä teosta. Mutta mä luin sitä hovioikeuden vapauttavaa tuomiota vuodelta 2011. Ja sen mä vielä muistan, että mä sitten sen jälkeen vielä niin pitkälti yöhön mietin ja laskin tätä, että voiko tämä olla mahdollista. Ja sitten mun tuli niin kummallinen tunne siitä, että tässä jutussa ei nyt, jokin ei täsmää tässä jutussa. Samaten mä lähdin seuraamaan sitä ihan sieltä alkuhetkestä lähtien, kun tuli lehtiin. Kerrottiin, että oli ulkopuolinen tunkeutunut tämmöisen lapsiperheen kotiin ja tappanut perheen isän. Ja olin itse silloin vielä kans kotiäitinä ja lapset on samaa ikäluokkaa Auerin lasten kanssa. Ja se järkytti se tapaus suuresti ja sen jälkeen alkoi seurata, että mitä lehdet kirjoittaa. Ja jossain vaiheessa lehdet alkoi kirjoittaa sillä tavalla, että se ei enää istunut siihen omaan näkemykseen ja siinä vaiheessa alkoi sitten itse penkoa tapausta tarkemmin. Alkoi etsiä tietoa netistä ja päätyi sitten just näiden oikeudenkäyntiasiakirjojenkin äärelle. Jossain vaiheessa myös olen alkanut seurata, että mitä täällä tämmöisellä murhainfo-palstalla
kirjoitetaan ja on tullut huomattua, että siellä on myös niin kuin ihan asiallisia kirjoittajia, jotka oikeasti on lähtenyt niin kuin tutkimaan tätä tapausta, että kuka voisi olla se henkilö, joka on Jukkaislahden surmannut. Mutta sekö on varma, että se ei ollut Anneli Auer? Kyllä, siitä olen 100% varma.